Tänään ostan asuntoja podcastissa. Tämä ei ole kyllä yhtään kivaa ja tämä ei ole mun juttu. Tämä on suoraan sanottuna ihan sieltä ja syvältä. Vuoden alusta jäin tähän tosiaan täyspäiväiseksi yrittäjäksi ja en ole kyllä sitä katunut. Siitähän se kasvu tulee, kun ei jää liikaa miettimään ja tekee vaan paljon. Vaikea kilpailla siinä ostossa, jos on hirveästi ostajia. Niin joku aina laskee sen vähän väärin ja tarjoaa liikaa. Joka hoitaa meidän asioita, niin kyllähän on sitten oppinut, että aina kun nämä rahaa laittaa johonkin, niin ne saa vähän enemmän rahaa sieltä takaisin. Ihmisten täytyy kuitenkin jossain asua, ja jos etenkin tällaiset niin kuin edullisemmat kohteet, niin niille on kuitenkin enempi ostajia. Miten voi saada korvausta menetetystä vuokratulosta? Lue lisää osoitteessa if.fi/vuokranantaja. Ostan asuntoja podcast, vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Halli Hulu. Julkisesta myynnistä on yhä vaikeampi löytää tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Sijoitusasunnot.comilla on tähän ratkaisu. He ostavat kokonaisia kerrostaloja ja jalostavat niistä sijoittajalle optimaalisia asuntoja. Tukkualennusten ja kustannustehokkaiden toimintamallien avulla he voivat tarjota asuntoja alle markkinahinnan. Asunnot myydään sijoittajalistan kautta ilman välittäjiä ja muita välikäsiä. Mikäli etsit kassavirtapositiivista sijoitusasuntoa, käy liittymässä sijoitusasunnot.comin sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com. Flatco on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatco sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatco.fi. Antoni oli aikoinaan ensimmäinen Ostan asuntoja podcastin pariskunta haastateltava ja on nyt ensimmäinen paluuvierailun tekevä pariskunta haastateltava. Tässä välissä Antonin kumppani Maku on kehittynyt huomattavasti. Tervetuloa Petriina ensimmäistä kertaa Ostan asuntoja podcastin vieraaksi. Kiitos. Kerrotteko vähän teille sopivassa järjestyksessä, ketä te ootte ja mitä sille Antonin edelliselle kumppanille on tapahtunut tässä parin vuoden aikana? Joo, tosiaan Valtterin kanssa oltiin silloin aikaisemmin ja haastateltavana ja nyt on tullut sitten parempi kumppani. Muutenkin ehkä vähän vielä Valtteriakin läheisempi jopa kumppanini mukaan peli, eli Petriinan kanssa ollaan nyt näitä asuntoja flippaatu sitten tuolla AP-kodit yhtiöllä sitten itse ollut siinä vähän niin kuin auttamassa ja konsultoimassa osa-aikaisesti ja Petriina on sitten täyspäiväisesti ollut töissä. Joo, eli tosiaan reilu puolitoista vuotta ollaan nyt AP-kotien kautta noita asuntoja flippailtu ja ennen sitä olin tosiaan tilintarkastushommissa ja sitten totesin, että tämä ei ole kyllä mun juttuja, koska Antoni on aika semmoinen ratkaisukeskeinen ihminen, niin hän sitten sanoi mulle, että no mitä jos perustetaan yhteinen yritys ja aletaan flippailemaan noita asuntoja. Sitten se sitten oikeastaan lähti ja nyt sitten vuoden alusta jäin tähän tosiaan täyspäiväiseksi yrittäjäksi ja en ole kyllä sitä katunut. Tilintarkastaja tausta, eli sä teet kaikki laskelmat ja Antoni suunnittelee kaikki remontit. No, ehkä se on vähän enemmän toistepäin, että mä ehkä suunnittelen ne remontit ja Antoni taas enempi laskeskelee, mutta mä toki sitten teen tuon meidän yrityksen kirjanpidon ja tilinpäätöksen aina keväisin, että se on sitten mun homma. Ja muutenkin tuo papereiden pyörittely, että se ei ehkä ole Antonin vahvuus, niin se on sitten jäänyt mun hommaksi. Avaatko vähän enemmän tätä taustaa? Mä vähän vitsailen tässä liikaa, niin päästään niin kuin oikeiden asioiden juurelle, että sä oot sitten kuitenkin oikeasti ollut tilintarkastaja, eli varmaan jotain laskentatoimea oot opiskellut, niin monelle tulee heti mieleen, että se nyt ei ole ihan lähellä niin kuin asuntoja. Ja no ei. Eikä varsinkaan sitten, jos lähtee katsomaan niitä teidän ja sun suunnittelemia ja teidän flippaamia asuntoja, niin ei ihan tule mieleen, että tuossa on niin kuin tilintarkastajan lahjoilla noita asuntoja suunniteltu. Niin mites nämä ihan erilaiset asiat, niin miten nämä on niin kuin sun oman
elämän aikana ja intressien aikana nivoutunut toisiinsa, vai onko nämä asunnot sulle vähän semmoinen uusi juttu? No joo, on ne aika uusi juttu, että mä oon aina ollut kiinnostunut sisustamisesta ja tämmöinen niin kuin estetiikka on lähellä sydäntä ja tykkään laittaa kotia ja näin. Ja sitten pitkään haaveena olikin sisustussuunnittelija ura, mutta sitten jotenkin ajattelin, että sillä ei niin kuin ehkä tuu leipää pöytään saamaan, että mulla on aina ollut haaveena, että mä haluan joskus oman hevosen ja pitää olla varaa sitä sitten ylläpitää, niin sitten se on ehkä ajanut mua siihen, että mä haluan jonkun tai johonkin niin kuin suht hyväpalkkaiseen ammattiin. Ja mä oon aika lailla seilaillut ja miettinyt, että mitä mä haluaisin tehdä ihan sieltä yläasteelta ja lukiosta saakka. Että mua on niin kuin monet asiat kiinnostanut, mutta sitten et ei ole ehkä ollut sellaista yhtä juttua, mikä kiinnostaa kuitenkaan niin kuin ylitse muiden. Ja mä päädyinkin sitten lukion jälkeen opiskelemaan kasvatustieteitä. Ja se oli ihan mukavaa, mutta sitten jossain vaiheessa mulla tuli sellainen fiilis, että mä en tiedä, työllistyykö täällä mihinkään. Ja että ehkä mua enemmän kiinnostaa kuitenkin tuommoinen kaupallinen ala. Ja sitten jostain mä niin kuin keksin tuon tilintarkastajan ammatin ja mä tein sitten kandin kasvatustieteistä ja hain sitten maisterivaiheeseen ja opiskelemaan laskentatoimeen ja pääsin sisälle ja sieltä sitten 2020 valmistuin, mutta siinä opintojen aikana olin yhdessä tilintarkastustoimistossa töissä vähän sellaisessa pienemmässä ja sitten Antoni aloitti jossain vaiheessa tuolla sijoitusasunnoilla ja oli jo sitten valmiiksi kiinnostunut tietenkin asuntosijoittamisesta ennen kuin sinne hakeutui, mutta sitten se otti enempi tuulta alleen, kun Antoni sinne meni töihin ja hän alkoi sitten asuntosijoittamaan ja remppailemaan asuntoja ja sitten mä olin siinä niin kuin mukana lähinnä siinä mielessä, että mä poistin tapetteja seiniltä ja tasottelin ja maalailin seinää ja Antoni sitten siinä asenteli lattiaa ja sitten mä huomasin, että Antonihan tahkoo tällä aika mukavasti rahaa, että mäkin haluan sitten jossain vaiheessa kyllä kanssa, mutta olin silloin tosiaan opiskelija, niin sitten se tuntui vielä vähän kaukaisemmalta. Ja sitten se tilintarkastajan työ oli kuitenkin se niin sanottu haaveammatti siinä vaiheessa. Ja olin tosiaan siinä pienemmässä tilintarkastustoimistossa alkuun töissä ja tykkäsin olla siellä, mutta sitten jotenkin mä ajattelin, että mä haluan käydä kokeilemassa tällaista Big Four-yhtiöä ja sitten pääsin sinne harjoittelun kautta töihin ja olin siitä tosi innoissani, mutta sitten tulinkin aika korkealta ja kovaa ja nopeasti alas, että tämä ei ole kyllä yhtään kivaa ja tämä ei ole mun juttu ja tämä on suoraan sanottuna ihan sieltä ja syvältä. Ja joku kevätpäivä, kun olin jonkun 11-tuntisen päivän siinä tehnyt ja tulin kotiin itkien ja valitin Antonille, että ei hitto, että tätä kohtiko mä oon nyt tässä muutama vuosi pyrkinyt, että mitä mä oikein teen mun elämälläni. Ja sitten Antoni tosiaan siinä totesi, että no mitä jos kuule perustettaisiin yritys, että aletaan flippailemaan noita asuntoja, että sä voit niitä suunnitella ja sitten yritetään kasvattaa sitä toimintaa vähän isommaksi. Ja mä olin alkuun vähän sillä, että no en tiedä, että uskaltaako. Mutta sitten aika nopsaan se yritys kuitenkin pistettiin pystyyn, mutta alku oli ehkä ajatuksena, että tehdään sitä vähän niin kuin omien töiden ohella, että mä yritän miettiä, että mikä toinen juttu voisi olla sitten se mun työ kuin se tilintarkastus. Ja sitten se homma lähti kuitenkin aika hyvin liikkeelle ja sitten tosiaan perustettiin tämä yritys helmikuussa 2021 ja sitten kesällä jo tuli vähän niin kuin sellainen tilanne, että yrityksellä oli ihan mukavasti jo rahaa ja alkoi olla sellainen tilanne, että palkkaakin jo pystyi maksamaan ja sitten noita projekteja oli kuitenkin sen verran paljon käynnissä, että se alkoi olla jo vähän työlästä ja hankalaa sitten niin kuin omien päivätöiden ohella niitä hoitaa. Ja sitten Antoni alkoi väläyttelemaan mulle ideaa siitä, että pitäisikö mun jäädä sitten niin kuin ihan täyspäiväiseksi yrittäjäksi AB-kodeille, että jos mä en tykkää siellä tilintarkastustoimistossa olla, niin että miksen mä lähtisi sitten kokeilemaan. Ja Antoni sai jonkin aikaa mua siihen lämmitellä, että mä oon aika tällainen niin kuin
tietyllä tavalla varovainen ihminen, että sitten se tuntui isolta jutulta irtisanoutua vakkarityöstä. Ja sitten mä sitä venytinkin aika pitkälle, että sitten mulla oli 2 kuukauden irtisanomisaika, niin viimeisenä päivänä sitten kävin viimeisen tuntien aikana irtisanoutumassa. Ja vuoden alusta siirryin tosiaan täyspäiväiseksi tähän ja en ole kyllä sitä irtisanoutumista ja yrittäjäksi ryhtymistä katunut. Tuli vähän pitkä story, mutta... Oli tosi hyvä story ja mulla heti eräs kysymys, että kun ihan siihen viime tippaan sitä irtisanomispäätöstä pitkitit, niin miltä tuntui seuraavana päivänä? Mikä oli fiilis seuraavana päivänä, kun olit sitten lopulta sen irtisanomisen tehnyt? No se tuntui kyllä hyvältä. Kivi oli pudonnut sydämeltä ja oli semmoinen helpottunut olo ja sitten se tuntuikin ihan oikealta päätökseltä, että se irtisanoutumistilanne ei ehkä mennyt sillä lailla, kun mä olin ajatellut tai toivonut, niin sitten tuli semmoinen olo, että no, että täällä mä en ainakaan halua olla, että se ei niin kuin myöskään ehkä sen takia tuntunut niin pahalta lähteä sit loppupeleissä kuitenkaan, koska se työpaikka ei sitten ollut itselle sopiva tai itselle mieluinen. Sä olit vasta kuitenkin valmistunut. Miten paljon sä Antonilta sait varmasti tukea pariskunnan toisena osapuolena ja alan ansaintalogiikoita ja toimintaa ymmärtävänä ja itse tekevänä, mutta mitäs sitten muiden kavereiden kanssa, niin kävitkö sitä pohdintaa muiden kanssa, että uskaltaako tästä lähteä vai pitääkö tässä onnettomana kuitenkin varmuuden vuoksi roikkua? Siinä oli koronakin sitten kuitenkin aika paljon epävarmuutta tuomassa, että miten tämä maailma kehittyy. No kävin kyllä keskustelua muidenkin kanssa ja suurin osa oli sitä mieltä, että no, että lähdet ehdottomasti kokeilemaan, että aina löytyy jotain töitä, jos toi yritys nyt ei sitten ota tuulta alleen. Muutama taisi olla sellainen, joka, tai lähinnä ehkä mun niin kuin isä ja isovanhemmat oli sitten tällaisia, Antoni äiti taisi kans vähän olla, että no kannattaakohan tuota, että onkohan se nyt järkevää, mutta sanotaanko, että 90% oli sitä mieltä, että ehdottomasti lähdet kokeilemaan yrittämistä. Mitkä sua eniten siinä jännitti tai pelotti tai mikä pitkitti sitä päätöstä? No varmaan ehkä se, että kun oli kuitenkin niin sanotusti työuran alussa, että ei ollut kuitenkaan ihan älyttömästi sitä työkokemusta siellä taustalla, että sitten vähän jännitti, että jos tässä nyt lähtee yrittäjäksi, niin onko se multa jostain muusta pois, että saanko mä mistään sitten enää töitä ja kaikkea tällaista mietiskelin siinä. Ja sitten kun oli kuitenkin ihan niin kuin hyvä palkkainen työ siellä tilintarkastustoimistossa, niin sitten sekin tietysti vähän jännitti ja kun sitten ehkä tuli siinä irtisanoutumistilanteessa sellainen fiilis, että takaisin ei ole tulemista. Niin se oli kans ehkä semmoinen yksi juttu, mutta joo. Olen vähän semmoinen jännittäjä ja stressaaja, niin se ehkä vähän taustottaa tota, että minkä takia venytin sitä päätöstä sitten. Mites yrittäjäksi ryhtyminen, tuntuko se, oliko se vaikea hyppy? Olitko jollain tavalla ajatellut, että olet kuitenkin palkkatyöläinen? No itse asiassa mä olin aina ajatellut, että sitten joskus, kun mä keksin, mitä mä haluan tehdä ja kun mulla on siitä riittävästi kokemusta ja tietotaitoa, niin mä haluaisin yrityksen perustaa, että mun äiti on ollut yrittäjänä monellakin alalla, niin sitten, että se yrittäjyys on sillä tavalla kuitenkin niin kuin ehkä tuttua, että ei ole ihan vieras asia, mutta ajattelin, että se yrittäminen tapahtuisi vasta monien vuosien päästä. Et en ajatellut, että näin alussa työuraa niin hyppäisin yrittäjän saappaisiin. Vuokraovi on suosituin vuokra-asuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. Vuokraovi.com. Mites Antoni, sä joudut siinä kuitenkin seuraamaan läheisen ihmisen varmaan jollain tavalla arkista kärsimystä siitä, että joka arkipäivä piti mennä työpaikalle, josta ei välttämättä tullut iloisena kotiin, niin miten sä koit sitä tilannetta? No kyllähän se helpottavaa oli sitten, kun lopulta sain veterinä irtisanoutumaan, että
kerrankin oli niin päin, että mä sain muistuttaa jonkun asian tekemättömyydestä Petriinalle, että se on oikeastaan ehkä ainoa asia, mistä mä oon saanut muistuttaa, että mulla on monesti sellaisia asioita, mitä pitäisi tehdä tai hoitaa tai olla jo hoidettu, mutta Petriinalla niitä ei yleensä ole, niin kerrankin sain näin päin, mutta olihan sitten mukava, että paljon iloisempi tunnelma oli kotona heti sitten, kun oltiin tähän hommaan lähdetty tosissaan. Kuinka paljon sä joudut sitä itse miettimään, että miten sä sun läheiselle ihmiselle, kuinka paljon sä voit ikään kuin antaa käskyä ja olla vähän vihasana ja sanonut, että nyt irtisanot ja kuinka paljon piti vaan antaa tilaa ja odotella ja pikkuhiljaa säätää sitä liekkiä niin, että se kypsyisi sillä tavalla, että se tulee Petriinan omana päätöksenä. Kuinka hankalaa semmoinen tilanne käytännössä sunulle oli? No ei se, mä oon aika diplomaattinen ihminen, enkä mä oikein tykkää käskeä ketään, että en mä sinänsä käskenyt, mutta kyllä mä rohkasin sitten joka päivä kyselin, että joko sä irtisanouduit ja sitten muistutin, että tässä näitä hommaa on niin kuin aika paljon ja että sitten muistutin aina välillä, että katso nyt sitä firman tilin saldoa, että on siellä niin kuin rahaa maksaa palkkaa, ettei tässä tarvitse niin kuin tyhjän päälle jäädä, että ei tarvitse mennä leipäjonoon seuraavana päivänä, jos irtisanoutuu tai muuta vastaavaa, että. Joo, se oli kyllä Antonin puolelta enemmän semmoista hienovarasta vihjailua, että illalla kun istuttiin sohvalla, niin Antoni saattoi olla sillä, että mites meni päivä, että muistitko tänään irtisanoutua? Ja sitten mä olin aika pitkää, että en muistanut. Tämä voi olla hyvinkin monen ihmisen arkea sellainen, että joutuu ikään kuin sitä päätöstä pohtimaan. Kaikki ei ole sillä lailla rohkeita, että lähtisi niin kuin innolla kohti tuntematonta, jossa siintää joku yrittäjän unelma tai joku hieno lopputulos, vaan moni varmaan on ihan sellainen, että pohtii niin kuin negaatioiden kautta sitä päätöstä pitkään, että mitkä kaikki asiat vois mennä pieleen. Ja vasta sitten, kun saa kaikki ne mahdollisesti pieleen menevät asiat sieltä niin pienelle tasolle, että mikään niistä, jos toteutuu, niin ei tunnu enää katastrofilta, niin sitten vasta uskaltaa tehdä sen päätöksen. Ja voi sitten käydä helposti just niin kuin sä sanoit, että se ensimmäinen päivä yrittäjänä niin ilman palkkatyötä ja ilman työnantajaa, niin siitä lähti niin kuin elämä maittamaan taas. Niin monella voi olla sellaista, että on niin kuin päivästä toiseen tekee asioita, töitä, työskentelee asioiden parissa, jotka aiheuttaa ahdistusta, mutta ei pelottaa vielä enemmän mennä johonkin tuntemattomaan. Niin, kyllä. Joo, tunnistan itseni kyllä tuosta, että on vähän semmoinen hitaasti lämpenevä ja tietyllä tavalla semmoinen pessimisti ei petty asenne on monessakin asiassa, mutta joo. Antoni opettaa mulle sitten vähän tällaista, että asioita pitää katsoa vähän optimistisemmin, että aina ei käy huonosti. Te olitte kuitenkin aloittanut sen AP-kodit-toiminnan, tai ainakin olitte aloittaneet asuntojen flippaamisen siinä palkkatöiden päätöiden ohella. Oliko se sellainen, että se oli ikään kuin vaan mukavaa yhteistä tekemistä sivuprojektia, vai oliko se, lähtikö se sillä tavalla, että lähdetään kokeilemaan tätä, jos tästä nyt sitten tulisikin se varsinainen päätoimi? Kyllähän siinä ajatuksena oli tosiaan se, että kun Petriina ei töissä viihtynyt, niin sitten laitettiin firma pystyyn sen takia, että saataisiin työpaikka luotua Petriinalle. Ja sitten mulla itselläkin oli vähän noita omia flippejä tuossa töiden ohella jo ns. Liikaa, että niissä alkoi olla sitä byrokratiaa ja sellaista veroilmoitusten täyttöä ja isännöitsijöiden ilmoittelua jne. Aika paljon, niin sitten omatkin tuntui vähän, että resurssit loppui, niin sitten se oli kiva, että ne sai tuonne yhteiselle yritykselle ja sai sitten molemmat osallistuttua niihin vähän helpommin ja pystyttiin sitten jakamaan sitä työkuormaa niiden osalta. Et ehkä sitten se, tämä meidän yritys kuitenkin kasvoi nopeammin, mitä me oltiin silloin niin kuin alun perin ajateltu, että ei ajateltu, että kasvu olisi kuitenkaan ihan näin nopeata silloin perustamisvaiheessa. Mihin se nopea kasvu perustui? No siihen, että mulla on vähän tapana olla ehkä niin kuin jopa liikaa eteenpäin menevä, että sitten vaan tuli niin kuin kaikki rahat kiinni ja ostettiin niin paljon kuin hyvällä diilillä saatiin ja myytiin niin paljon kuin ehdittiin myymään, että siitähän se kasvu tulee, kun ei jää liikaa miettimään ja tekee vaan paljon,
paljon sitten ja nopeasti se kun sai hyviä kauppoja alle, niin sitten aina kun tuli lisää rahaa ja sijoitti ne rahat, niin sitten se äkkiä kasvoi. Et alkuun tehtiin aika paljon niin kuin pienempiä remontteja, myytiin sitten sijoittajille ja muuta tällaista niin kuin nopeata kauppaa noiden asuntojen kanssa. Et nyt ollaan enemmän viime aikoina keskitytty sitten noihin omaan käyttöön, mutta alkuun, että saatiin kassa kuntoon, niin piti tehdä niin kuin sijoittajaflippejä enemmän, niin sitä kautta sitten se mahdollisti tuon kasvattamisen ja sen, että on koko ajan enemmän kohteita sitten työstössä. Ja mitä enemmän niitä on, niin sitä enemmän se taas sitten kasvaa. Kerros Antoni vähän sun tilanteen kehittymisestä tässä viimeisen parin vuoden aikana. Että varmaan tässä nyt on joku alkanut ajattelemaan, että ehkä toi Antoni ei sittenkään suunnitellut Petriinan kanssa sitä yrityksen perustamista niin, että se kohta hyppäisi sijoitusasunnot.comin palveluksesta pois täyspäiväiseksi yrittäjäksi. Oo, kyllä mä tässä aika paljon noita on tehty ja heillä on tullut koko ajan tehtyä, mutta kyllä mä vielä päivätöissä olen viihtynyt ja sitten olen siellä kyllä tykännyt olla ja on pystynyt yhdistämään aika hyvin, että voi tehdä sekä näitä omia projekteja että sitten siellä sijoitusasunnot.comin puolella edistää niitä projekteja, tehdä siellä vähän erilaisia asuntoasioita ja toki se on sitten vähän erilaista, kun ollaan kokonaisten kerrostaloja ja niiden laskemisen ja myymisen kanssa tekemisissä, niin se on vähän vaihtelevaa erilaista. Molemmissa on hyvät ja huonot puolensa. Kuinka paljon sun oma tekeminen on muuttunut tässä viimeisen parin vuoden aikana? Sijoitusasunnot.com on kasvanut aika hurjasti. No joo, on se, että alkuuhan mä vielä, sanotaanko silloin kun viimeksi olin podcastissa, niin tein käytännössä kaikkea myyntiä ja markkinointia niin kuin itse, ja nyt meillä on siinä sitten myynti- ja markkinointitiimi. Tiimi siellä on Ville, Arne, Juho, hoitaa paljon niitä asioita, mitä mä ennen hoitin niin kuin tavallaan yksin, että sielläkään en ole enää korvaamaton siinäkään puljussa, kun on saatu hyviä ja mua pätevämpiä tyyppejä tiimiin sitten, että enemmän mennyt siihen niin kuin ehkä yläpää, että vähän lasketaan kohteita ja mietitään Henrin kanssa niitä, ja sitten hinnoitteluun ja tällaiseen niin kuin ajatustyöhön enemmän kuin suorittavaa vaikka markkinoinnin tekemiseen tai siihen itse myynnin tekemiseen. Teillä on just tämän haastattelun aikana niin listautumisvaihe menossa, niin kuinka paljon se on vaikuttanut sun arkitöihin? Onko sitä kautta tullut paljon sellaista tekemistä, mikä ei normaaliin rutiiniin ole kuulunut? No kyllä sitä jotain on, mutta aika vähän, että enemmänhän se on tuo talouspuolen hommia toi, että mun rutiineihin silleen, että tehdään hommat niin hyvin kuin aikaisemminkin ja vähän vielä paremmin, että saadaan sitten firma olemaan kiinnostava sijoituskohde nyt ja myös jatkossa. Mutta enemmän se on talouspuolta ja herra toimitusjohtaja varmasti niin kuin kuormittanut tämä syksy sen osalta. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haetko tuottavia kohteita, osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Palataan tähän teidän yritykseen. Kuinka paljon te silloin, Petriina, selitti, että yritys kasvoi vähän nopeammin kuin mitä olitte ajatellut, niin minkälainen suunnittelu, päämäärät, tavoitteen asetanta, että minkälaiset teillä on siellä pohjalla? No, ei nyt sellaista mitään ihan suurta, että tässä piti pitääkin joku viikonloppu loppuvuodesta vähän strategiapäivää, että on ollut strategia se, että ostetaan ja myydään asuntoja vähän enemmän ja sitten aina vähän enemmän ja vähän paremmin. Ja katsotaan, mihin se johtaa. Niin, ei ole sellaista mitään suurta maalia ollut, että tarvitsisi just tämä X määrä asuntoja, vaan on tykätty tehdä näitä ja tykätty tehdä niitä enemmän. Ja kyllähän tästä jossain vaiheessa tarkoitus on kasvattaa ihan oikea yritys, ja nyt itse asiassa sovittiin, että meille aloittaa alkuvuodesta työjohtajana, että olen nuori, mutta kohtuu kokenut remonttikaveri, että saa noita alihankkijoita sitten kaitsee hän vielä enemmän, niin pystytään enemmän keskittyä itse siihen tavallaan ostamiseen ja myymiseen ja niiden suunnitteluun ja laskemiseen. Onko teillä tarkoituksena keskittyä pelkästään flippaamiseen? Vai onko teillä myöskin aina välistä joku asunto jää sinne pitosalkun puolelle? Meillä on tällä hetkellä pidossa kuusi asuntoa, että kyllä niitä aina välillä on, mutta ehkä niin kuin semmoisena pääasiallisena tarkoituksena ei kuitenkaan ole se pitosalkku, vaan enemmänkin just ostaa
rempata ja myydä. Niin, noinkin mitä siellä pitosalkossa on, niin on vähän, että ne odottaa jonkun X-asian tapahtuman ja sitten ne menee myyntiin, että siellä voi olla vaikka joku remontti vielä taloyhtiössä tai jotain muuta vastaavaa laitetaan sitten myyntiin, että on pidetty noin niin kuin pitokohteet erillään, että ne on sitten henkilökohtaisessa nimissä tai mahdollisesti jollain toisella yrityksellä, että yrityksen liiketoiminta on niin kuin ostaa ja myydä, että on koettu se niin kuin kiinnostavammaksi tavaksi kasvaa. Ehkä sitten jossain vaiheessa pääomassa kasvaa niin paljon, että ei löydä enää uutta flipattavaa järkevästi, niin sittenhän se voi olla hyvä pitää vähän osa kassasta tuottamassa siellä koko ajan niiden pitokohteiden kanssa, mutta toistaiseksi on ollut enemmän ongelma, että rahaa on liian vähän kuin että sitä olisi liikaa. Mites tällä hetkellä markkinatilanne? Ainakin pääkaupunkiseudulla tulee välillä sellaisia uutisia, että kauppamäärät on laskenut aika käsittämättömiä määriä, niin missä päin te operoitte ja onko niillä markkinoilla vielä tullut sellaisia hidasteita, jotka on pistänyt teitä pohdituttamaan, että mitäköhän tässä seuraavat 12 kuukautta puuhaa riittää? No, me operoidaan pääosin täällä Jyväskylän alueella, missä tällä hetkellä asutaankin. Muutama asunto on sitten Tampereella ja Lahdessa. Ehkä tämä vallitseva tilanne on nyt tällä hetkellä näkynyt vähän siinä, että noi myyntiajat on pidentynyt. Niin, ainakin meillä Tampereella, vaikka oli sinne keskustasta niin kuin kallis kaksio, tosi hienosta talosta viimeisen päälle rempattu, niin sen myynti kesti ehkä vähän kauemmin kuin mitä se olisi aikaisemmin kestänyt. Täällä Jyväskylässä se on ollut vaikutus pienempi, tuntuu ainakin, mutta sitten niin kuin Helsingissä ei ole operoitu, mutta on kuullut ainakin, että siellä se markkina on aika seis verrattuna siihen, mitä se on ollut. Toki täällä Jyväskylässä asuneena me ei ole totuttukaan niin kuumaan markkina, että asunnot ei mene silleen, että laitat etuoveen, niin ei tule 10 tarjousta ylipyynnin niin kuin samana päivänä. Että ei ole niin hyvää totuttukaan kuin siellä Helsingissä sen suhteen, mikä toki flippaajalle on ihan kiva, että sitten niitä ostonpaikkoja on vähän helpompi löytää. Et vaikka tuolla Tampereelta niin vuosi sitten oli tosi vaikea löytää mitään järkevää ostettavaa, kun kaikki menee tosi kovalla hinnalla ja sitten ei niistä oikein jää mitään katetta, jos niistä joutuu maksamaan paljon. Et vaikea kilpailla siinä ostossa, jos on hirveästi ostajia, niin joku aina laskee sen vähän väärin ja tarjoaa liikaa. Onko jotain selkeää syytä, mikä esimerkiksi Tampereella on sitä hidastumista aiheuttanut, vai onko se kaikki tähän omistus, jos flippaatte asunto- ja omistusasuntokäyttöön, niin kaikki tähän omistusasuntoketjuihin liittyvät palaset, kun ne kaikki hidastuu, niin hidastumisen summa on sitten jokaisen vaiheen hitaamman etenemisen kautta tuntuu pidemmältä. Joo, kyllä se on se. Ja sitten toki tuo niin kuin korkojen nousu, niin kuluttajat ei oikein tiedä, mihin ne korot tulee asettumaan, niin kuin ei tiedä kukaan muukaan, niin sitä ehkä jännitetään vähän enemmän sitä asunnon ostoa ja lykätään sitä päätöstä sitten sen suhteen. Ja toki se myös vaikuttaa, että jos on vaikka kaksio maksaa 300 000 euroa, niin kyllähän se, jos korko on noussut 2,5-3% kokonaiskorko, niin tekee niin kuin tuhansia euroja vuodessa siihen asumiskuluun, että onhan se niin kuin merkittävä kulu ja pitää tarkemmin laskea sitä asumisen kustannusta. Ja se asunnon hintahan korostuu enemmän kuin sitä maksetaan oikeasti korkoa lainassa. Että aikaisemminhan sillä ei hirveästi ollut väliä, miten kalliin asunnon ostat, jos vaan suunnilleen riittää rahaa siihen kuukausierään. Että se kulu itsessään sitä kalliimmasta hinnasta on ollut aika pieni, mutta nyt taas se hinta vähän kertautuu siellä, kun joutuu maksaa rahasta korkoa niin kuin normaalissa markkinassa ehkä kuuluisi ollakin. Onko sellaista ilmiöä tullut, että tämä ostajakandidaatit tekee tarjouksia sillä perusteella, että oman asunnon saa myytyä? No ei ehkä se enempää kuin aikaisemmin, että kun oman käyttö myyvän, niin kyllä siellä aina on niitä, kenellä se oma asunto on myymättä tai myytävä, mutta on niitä ostajia vielä, kenellä on sitten vaan väliaikainen rahoitus siihen niin kuin vaikka vuodeksi sitten, että voi rauhassa myös se vanhan pois ja muuttaa sinne uuteen. Ja meillä aika moni ostaja on tällä hetkellä ollut, tai että jos ollaan omaan käyttöön myyty, niin ihan ensiasunnon ostaja. Että sitten ei olekaan heillä ollut entuudestaan asuntoa, mikä pitäisi myydä. Eli silloin haasteena on ollut vain rahoituksen saaminen ja järjestyminen, tai sitten toistepäin, jos rahoituksen, niin kuin Antonia sanoi, että rahoitus on kallistunut, niin sitten mietitään ja pohditaan vähän tarkemmin. Kyllä.
Oletteko te jollain tavalla sopeuttanut omaa toimintaa tähän muuttuneeseen tilanteeseen? Ostatteko te pienempiä, halvempia, teettekö te edullisempia remontteja vai onko mitään sopeutusta tullut teidän toimintaan vielä? No, kyllä ehkä noihin niin kuin kalliimpiin kerrostaloasuntoihin niin vähän varovaisemmin suhtaudutaan. Tai ainakin se pitää saada sitten halvemmalla. Et on me meidän tarjoustasoja tiputettu nyt tässä, kun on vähän epävarma markkina. Niin on tarjottu kyllä ihan yhtä useasti kuin aikaisemminkin. Että ei ole lopetettu tätä asuntosijoitustoimintaa sen takia, mutta on tarjottu sitten vähän vähemmän. Otettu sitä turvamarginaalia siihen, että jos sitä ei saakaan niin hyvää hintaa kuin siitä olisi vuosi sitten saanut, niin silti pystytään tekemään ihan kannattavaa liiketoimintaa. Onko tarjoukset mennyt vanhaan malliin läpi vai onko myyjät vielä kiinni vanhoissa hintatasoissa? Ja vähän huonommin menee nyt läpi, että moni myyjä ei ole vielä tavallaan. Ostajat on jo adaptoitunut vähän siihen, että hinnat on vähän laskenut tai ei ainakaan nousemassa tai ei me ainakaan ylipyynnin, mutta myyjät on vielä vähän kiinni siinä vanhassa hinnassa, mutta kyllä niitä on mennyt läpi myös niitä tarjouksia, että se on aina vähän myyjästä kiinni, myyjän tilanteesta kiinni. Ja jos se asunto on ostettu vaikka 30 vuotta sitten, että on maksettu 30 000 markkaa, niin ei sillä ehkä ole niin hirveätä väliä, että saako sitä 85 vai 95 000 euroa sitten. Mites kun te ostatte flippikohteita, minkälaista rahoitusta te käytätte? Meillä on ihan pankkilainoina ollut. Sitten toki jos on firman kassassa ollut hyvin rahaa ja ollut vaikka kohde, missä on yhtiölainaa tai muuten vaan edullinen, niin sitten on käteisellä ostettu, mutta pankkilainalla ostettu niitä ja osa on saatu järjestyä silleen, että ostettu sovittu seuraavasta kaupat ja edellinen myyty, niin pystytty vaan vaihtamaan vakuuksia niissä lainoissa, että ei aina tarvitse uutta lainaa nostaa ja nostopalkkioita maksaa. Okei. Mitä sellaisessa tilanteessa, jos sama laina, onko teillä pitkät laina-ajat vai miten se käytännössä toimii? 15 vuoden lainaa, joilla noita taitaa pääasiolla, että ei ole mitään bullet-lainoja ollut tai vastaavaa, että ihan normaaleina lainoina noin on ollut. Ja sitten siinä vaan, jos vaihdetaan vaan vakuus, niin yleensä otetaan panttaustilille se raha siksi aikaa, että se uusi on ostettu. Ja sitten kun uusi ostetaan, niin se maksetaan sieltä panttaustililtä sitten pois. Että aika mukavasti on pankkiyhteistyö hoitunut vähän pienemmän pankin kanssa ja siellä on oma pankkivirkailija, joka tuntee meidän toiminnan ja tuntee meidät ja tietää, että kohteet menee yleensä hyvin kaupaksi ja muuta, niin rahoituskin on sitten kohtuullisen helppoa, että ei tarvitse joka kerta käydä pitkää neuvottelua, että no mitä te ajatte tälle tehdä ja saatteko te tästä nyt voittoa ja saatteko te tämän myytyä tai muuta vastaavaa. Että on kyllä silleen saatu ihan hyvä pankkisuuden luotua tuossa, niin se vähän helpottaa tätä rahoitusta. Mutta kyllähän se rahoituksen hinta on noussut toki, kun Euribori on noussut. Että eihän se halpaa enää se raha ole. Varsinkin yritykselle tuo marginaali on kuitenkin selvästi kalliimpi kuin henkilökohtaisissa lainoissa. Siellä vilahti sana bulletti ja 15 vuotta, niin mitäs ne käytännössä tarkoittaa? No eli bullet-lainahan on tällainen laina, mitä ei lyhennetä, vaan siinä on takaisinmaksu kerralla. Yleensä ne voi olla vaikka vuoden bulletteja, eli otetaan 100 000 lainaa, maksetaan korkoja vuoden ajan ja sitten pitää maksaa tämä 100 000 pois vuoden päästä. Tavallaan ne on tässä flippaamissa ihan hyviä, ettei tarvitse erikseen lyhentää sitä lainaa siinä remontin aikana, että vähän säästyy kassaan, mutta siinä on toki sitten se, että jos se kohde ei mene kaupaksi, niin sitten se raha pitää jostain keksiä tai saada ainakin uudelleen rahoitus sille kohteelle. Sitten taas 15 vuoden laina, niin sitä lyhennetään joka kuukausi sen 15 vuoden ajan, jos se asunto 15 vuotta siellä pysyy. Eli teillä on rinnakkain molempia lainatyyppejä? No meillä ei oikeastaan noita bulletteja ole ollut käytössä, että meillä on näitä ihan normia pitkäaikaislainoja ollut. Eli pitkäaikaisessa lainassa toimii just sillä tavalla, että vakuus vaihtuu, laina pysyy taustalla samana ja te lyhennätte lainaa. Joo, just näin. Ja sitten jos se summa ei ihan täysin täsmää, niin sitten panttaustilille voi jäädä sieltä ylimääräistä tai sitten voi laittaa ylimääräistä käteistä siihen vähän niin kuin vakuudeksi lisäksi. Mulla on enemmän kokemusta tai oikeastaan vaan kokemusta tällaisesta pitkäaikaisesta ostaja-pidä-asuntosijoittamisesta ja niiden asioiden vääntämisestä eri pankkien ja pankkitoimihenkilöiden kanssa, että miten se ansaintalogiikka toimii ja miksi kannattaisi osaavia asuntosijoittajia suosia eikä rangaista, niin mites kun te teette tätä flippaamista, niin onko se vielä vaikeampaa siellä
pankin päässä selittää, että miten se business pyörii ja mitä riskejä siinä on ja miten se pankin pitäisi parhaalla mahdollisella tavalla toimia sen rahoituksen suhteen, että se tukisi teidän liiketoiminnan kasvua eikä rajoittaisi sitä. Kuinka paljon sitä joutuu vääntämään niin kuin vielä rautalangasta enemmän vai joutuuko? No ei sitä ehkä nyt ole joutunut. Meillä on kohtuumaltilliset velkavivut käytössä noissa kohteissa ja sitten kun pankki, tosiaan niin kuin sanoin, niin yksi pankkihenkilö siellä, joka hoitaa meidän asioita, niin kyllähän ne on sitten oppinut, että aina kun nämä rahaa laittaa johonkin, niin ne saa vähän enemmän rahaa sieltä takaisin, niin ei ole niin vaikeaa. Ja sitten kun, no, väliajot näyttää ihan hyvää tulosta ja muuta, niin eihän siinä pankilla hirveästi ole riskiä sitten tuossa meidän kanssa operoimissa kuitenkaan. Et yleensä otettu noin 70% lainaa kohteen ostoa ja sitten remontti maksettu niin kuin firman kassasta. Eli 70% otetaan sieltä peruskuntoisen kohteen kauppakirjasta ja sitten te lähdette tekemään siihen päälle kassasta flippiä ja lopputulos on sitten tietysti kaupat hienosti remontoidusta asunnosta paljon korkeammalla hinnalla. Joo, just näin. Se velkavipu siinä vaiheessa, kun se remontti on valmis, niin sehän yleensä tippuu alle 50 sitten, kun siihen remontti on laitettu omaa rahaa kiinni, että aika maltillisella niin kuin luototusasteella on menty. Tuossa tulikin se sama asia, mitä on useamman vieraan kanssa kokenut ja yrittänyt viestittää monille kuuntelijoille, että ei kannata aina ensimmäisenä lähteä sieltä pankista pois sen takia, että se omalle kohdalle osunut pankkivirkailija selitti, että ei käy tällainen, eikä käy tällainen, eikä käy tällainen. Että aina vaan saman pankin konttorissa eri henkilön kanssa tai saman pankin eri konttorissa tai naapuripankissa käymällä, niin kun tarpeeksi käy ja kyselee kavereilta, kollegoilta, niin sitten löytyy ennemmin tai myöhemmin sellainen pankki ja sellainen henkilö, joka joko ymmärtää asuntosijoittamista tai sitten on niin kiinnostunut sitä oman pankkinsa liiketoimintaa kasvattamaan, että avoimin mielin ottaa vastaan niitä asuntosijoittajien oppeja, että näin tämä meidän business toimii, eikä heti ensimmäisenä ole sanomassa, että ei käy. Joo, se on just näin, että se on kyllä tärkeää löytää se pankkivirkailija ja niin kuin oikea pankkihenkilö, tai no rahoituspäälliköitä, ne taitaa yrityspuolella sitten olla niin kuin titteleiltään, mutta jos se on oikea henkilö siellä pankissa, joka ymmärtää bisnestä ja ymmärtää, että hommat luistaa, niin kyllä se helpottaa. Ja sitten toki on tärkeää myös olla hyvä asiakas itse sille pankille, ettei joka kerta mutise marginaalista ja yritä saada isompaa velkavipua ja tällaista. Et sitten kun on helppo asiakas, niin mielellään ne palvelee helppoja ja hyviä asiakkaita. Mites teidän strategiaan kuuluu? Mainitsitte, että jossain kohtaa vähän ilmeisesti vähän kevyempiä remontteja, nopeampaa kiertoa, flippaamista asuntosijoittajille ja sitten jossain kohtaa, jos vaihtaa flippaamaan asuntoja omistusasunnoiksi, niin tulee tehdäänkö niihin sitten hienompia remontteja. Miten eroaa se, että flipataanko asunto vuokranantajalle asuntosijoittajalle ja miten se, että pyritäänkö se saamaan sinne omistusasuntomarkkinaan? No ehkä lähtökohtaisesti tällaiset pienemmät asunnot, niin kuin vaikka nyt yksiöt, niin jos niitä flippaillaan, niin ne pääsääntöisesti sitten yritetään myydä sijoittajalle, mutta sitten jos on vähän isompia asuntoja, niin niistä sitten yritetään tehdä sellaisia, että ne menisi sitten ihan omistuskäyttöön. Toki meillä on ollut myös isompia asuntoja, jotka sitten asuntosijoittaja on ostanut ja laittanut vuokralle. Mutta välillä me ollaan myös tehty niin, että me ollaan itse flipattu se kämppä ja vuokrattu ja sitten niin kuin ihan suoraan laitettu huutokaupat.comiin esimerkiksi myyntiin ja sitten sijoittajahan sen yleensä sieltä ostaa valmiiksi vuokrattuna. Osa asunnoista on taas sitten ollut vähän sellaisia, niin kuin, että niissä toimii tämä kliseinen, sopii omaan käyttöön tai sijoitukseen, että on käynyt katsomassa sijoittajia ja omistusasuja. Ja sitten kauppa on tehty sen kanssa, kuka siitä nyt on parhaan hinnan parhailla ehdoilla tarjonnut. Että aina ei etukäteen tiedä tietyistä asunnoista, pienistä yksiöistä, vaikka niin yleensä tietää, että se menee sijoittajalle. Mutta sitten joku kaksi on niin hyvin remontoituna, niin osa vuokraantajista haluaa kuitenkin niin kuin tosi laadukkaasti remontoituja hyviä asuntoja, mistä ne saa kuitenkin parempaa tuottoa kuin uudiskohteista, niin sitten niille on
tärkeitä, että ne on tosi helppoja vuokrata. Että tuollainen hienosti remontoitu asunto, niin sehän on todella helppo vuokrata. Että siinä ei tarvitse hakata päätä seinään huoneen vuokralaisten kanssa niin paljon. Mutta varmaan se alue ja se alueen hintataso määrittää aika pitkälti sitä niin kuin remontin kustannusta. Että jos lähdetään tekemään Tampereen keskustassa kalliiseen remontoituna 300 000 € kaksioon remonttia, niin siinä ei paljon kannata laminaattia vetästä tai laminaattitasojakaan, mutta sitten taas jos tehdään Jyväskylässä lähiöön 30 000 € hintaiseen asuntoon, niin ei sinne voi 50 000 € remonttia kyllä tehdä sitten. Joo, sitä ei todennäköisesti saa takaisin. Onko teillä jotain sellaisia konkreettisia sapluunoita tai ajattelua, että miten se rajanveto tapahtuu, miten se prosessi ylipäänsä menee, että kun te lähdette miettimään sitä kohdetta, niin jos suunnitelma A on, että tämä menee omistusasujalle vähän hienompi tasoisella remontilla, ja sitten suunnitelma B on se, että no voi sen vuokranantajakin ostaa, tai sitten päinvastoin, niin missä materiaalivalinnoissa tai ratkaisussa te tunnistatte, että pitää niin kuin sijoittaa enemmän rahaa, jos haluaa omistusasujalle myydä, flipata, ja mitkä on taas sitten sellaisia asioita, joilla ei ole kovin suurta merkitystä sen suhteen, että omistusasuja ei tee kauppaa, kun tässä oli nyt tällaiset vetimet tässä keittiössä? No ehkä vaikka niin kuin lattiamateriaali, että jos vuokra käyttöön, niin parketti on vähän jopa huono, ei voi oikein isoja lemmikkejä olla tai muuta, mutta sitten moni omistusasuja saattaa taas niin kuin arvostaa parkettia tosi paljon, että en lähtisi kalaruotoparkettia vetämään vuokra-asuntoa. Se on sen verran kallista. Ja sitten sinne sattuukin se iso koira, joka pilaa sen, niin se ei oikein toimi. Ja siitä ei välttämättä vuokraa saa kuitenkaan enempää, että onko se laminaatti vai parketti. Parketti, mutta sitten omistusasujalle voi olla tärkeä. Toinen vaikka kivitasot, niin harva vuokralainen on valmis maksaa 20 enempää kuukaudessa, että on kivitasot keittiössä. Mutta taas sitten joku omaan käyttöön ostaja voi olla, että pitää olla kivitasot, että se on niin kuin laadun merkki ja laadun tae. Sama toki kodinkoneet, että ei varmaan tarvitse olla höyryuunia vuokra-asunnossa, mutta taas tuollaisessa oikein premium-kohteessa, niin se höyryuuni voi olla jollekin niin kuin se juttu, että hän innostuu siitä asunnosta tai joku viinikaappi tai joku vastaava. Mites kylpyhuoneen pintamateriaaleissa? Pitääkö olla selvästi arvokkaamman näköistä lattialaattaa, seinälaattaa, hanaa? No toki kyllä niistä varmaan aina plussaa on, että jos on tällä hetkellä nuo isot laatat on kuitenkin sellainen trendijuttu, niin kyllähän ne varmaan houkuttelee enempi ihmisiä kuin sitten joku 15x15 laatta siellä seinässä, mutta uskon, että vuokrakäytössä sillä ei ole niin paljon merkitystä, mutta kyllä se varmasti lisää niitä kiinnostuneita vuokralaisiakin, jos se kylppäri näyttää kivalta ja se on sellainen, että se miellyttää omaa silmää, eikä ole ihan sitä ulkkia. Joo, me on aika lailla ajateltu, että jos se kylppärempaa pitää tehdä, niin se laattojen kustannus on siinä kuitenkin aika pieni. Että se voi olla vaikka 500 € eroa, se, että otetaan ihan perusvalkoinen halvin laatta ja sitten versus, että otetaan 60x60 joku tyylikäs laatta, niin jos se on 500 € se ero ja kylpyhuoneen remontti maksaa se yli 10 tonnia, niin mun mielestä kannattaa tehdä sitä sillä kunnon hienolla laatalla se, kun se alkaa tekemään. Mitkä sitten on selvästi sellaisia, millä ei ole suurta merkitystä? Onko seinämaalit tai tapetit tai katonmaalit tai keittiökomeroiden runkoratkaisut tai laatikostojen leveydet tai korkeudet? Onko sellaisilla taas sitten hyvin marginaalisia merkityksiä? No ne voi olla ainakin ne keittiöjä, vaikka että on vetolaatikoita, mitkä on huomattavasti parempia kuin noin ovelliset, niin että se ei pelkästään sitä kauppaa ratkaise, mutta antaahan sellaisen kokonaislaadukkaan vaikutelma, kun ne on mietitty kunnolla. Ja toinen, mikä ehkä itseä harmittaa monessa asunnossa, että vieläkin noissa uudiskohteissa niin saatetaan laittaa lattialiettä ja astianpesukone ei ole integroitu, että kyllä me ollaan niin kuin aika lailla kaikissa asunnoissa pyritty siihen, että kodikoneet olisi integroituja ja ei olisi enää sitä lattialiettä siellä. Alkaako vuokra-asunnossakin olemaan oletuksena erillisuuni? No en mä ehkä oletuksesta tiedä, mutta kyllä mä uskon, että se on ehkä monelle kuitenkin sellainen mieluisa juttu, että ei siitä ainakaan haittaa.
kyllä sen on ainakin huomannut, että hyvin remontoitu, tavallaan niin kuin yksityiskohdat mietitty, mutta ei toki vuokra-asunto ei voi aina sitä kalleinta materiaalia laittaa, mutta jos se on silleen niin kuin hyvin mietitty, laadukas kokonaisuus, niin se houkuttelee kyllä laadukkaita vuokralaisia, mutta se, että onko se joku yksittäinen juttu aina, niin onko se este tai niin kuin se ratkaiseva tekijä, niin ei välttämättä, mutta sitten se kokonaisuus silleen, että se on niin kuin järkevä, niin sehän siinä ratkaisee. Se voi olla yksittäinen tai pari sellaista vau-efektiä, jotka tekee sitten sen vuokrattavuuden ja vuokraamisen helpommaksi, jos sieltä löytyy joku hieno liesituuletin. Joo, se voi olla just, että on noita, mitä on remontoitu, vaikka vuokra-asuntoja, mihin on tehty keittiö, niin on yritetty tehdä niistä vähän erilaisia sitten monesti, että ne eroavat siitä uudiskohteesta ja muuta. Että sitten voi olla monesti, että on hienompi keittiö meidän vuokra-asunnossa kuin tavallaan uudessa asunnossa, niin sitten niistä saa käytännössä se uudiskohteen vuokra, ehkä joskus jopa niin kuin voi saada enemmän, ei välttämättä enempää, mutta se vuokrataso on hyvin lähellä uudiskohdetta, sitten kun on hienosti remontoitu vanha, mutta ostohinta voi kuitenkin olla puolet vaikka. Kyllä noissa uudiskohteissa valtaosa, niin ne materiaalit ja pintavalinnat, niin ne on aika samannäköisiä asunnosta toiseen, että kyllä ne seinät on melkein kaikissa valkoiset. Kyllä. Ja lattiamateriaalit on samaa vaaleita, joko valkolakattua parkettia tai vaaleita laminaattia, ja laatat on hyvin samannäköisiä, että jos silmä, itsellä on silmää vähän sisustaa ja valita vähän eri värisävyjä seiniin, niin pystyy niillä vanhojen kohteiden remonteilla luomaan sellaisia vuokra-asuntoja, että uudiskohteista ei juuri löydy. Joo, se on just näin. Sijoitusasunnot.comin sähköpostilistan kautta saat myös ladattua laskurit, asiakirjapohjat ja muita asuntosijoittamisen työkaluja käyttöösi maksutta, sekä saat uudet työkalut ja blogikirjoitukset automaattisesti. Liity sähköpostilistalle osoitteessa sijoitusasunnot.com. Sanoit tuossa Antoni jossain kohtaa, että kukaan ei oikein tiedä, mihin ne korot menee, niin mitäs tällainen, että kukaan ei oikein tiedä yhtään mitään tulevaisuudesta, niin miten te itse oman yrityksen toiminnan suunnittelussa huomioitte sitä, että maailman menosta ei oikein tahdo mitään tällä hetkellä tietää, miltä se tulee tulevien kuukausien aikana näyttämään, niin miten se vaikuttaa teidän flippaustoimintaan ja remontteihin ja suunnitelmiin? No ehkä vähän varovaisemmin pidetään kassassa rahaa, että aikaisemmin on ollut aika lailla sellainen, että olin niin paljon kuin rahaa löytyy, niin ostetaan kohteita ja remontoidaan niitä, mutta nyt on ehkä pidetty vähän enemmän puskuria firman kassassa, että jos käy vaikka niin, että olisi puoli vuotta, että yksikään asunto ei löydä ostajaa, niin että ei tarvitse sitten ihan näkkileivällä pelkästään yrittäjä elää siinä Petriina, että pystyy palkkaa nostamaan ja tavallaan on se oma talous kuitenkin turvattuna. Että ehkä vähän enemmän pidetty kassaa ja sitten tarjottu vähän varovaisemmin, mutta ei nyt oikeastaan muuta tavallaan muutosta. Et kyllä me aika luottavaisin mieli kuitenkin ollaan, että uskotaan, että ihmisten täytyy kuitenkin jossain asua. Ja jos etenkin tällaiset niin kuin edullisemmat kohteet, niin niille on kuitenkin enempi ostajia, niin ei uskota, että tämä tilanne tästä aivan niin kuin pysähtyy, että ei mikään asunto menisi enää ollenkaan kaupaksi. Joo, varmaan tässä markkinassa isoimpana niin kärsijänä on sellaiset keskitasoasunnot, mitkä ei ole halpoja eikä kalliita, ei ole ihan hirveän rumia, mutta ei ole hirveän hienojakaan. Ne on aikaisemminkin kiinnostanut aika, tai niissä on ollut vähän huono kysyntä sellaisissa asunnoissa, niin nythän niiden kysyntä varmaan tippuu. Että kyllä mä uskon, että näille hienoille asunnoille on kysyntää, ja ihmiset haluaa asua hienoissa asunnoissa, vaikka korko on vähän korkeampi. Tämä on sellainen vaikea asia hahmottaa helposti, kun katselee tuota uutisotsikointia, niin tuntuu, että kaikki jämähtää ja tässä käy sillä tavalla, että kohta kukaan ei vuokraa asuntoja ja kohta kukaan ei osta asuntoja. Siinä voi tulla, jos jotain isoja mullistuksia tapahtuu, niin voi tulla sellaista pysähtymistä, mutta mun käsityksen mukaan tulee tapahtumaan vaan sitä, että jos taloudellinen tilanne heikkenee ja ihmisten kyky ottaa asuntolainaa, tulohankkimislainaa laskee tai ne muuten vaan tulee varovaisemmaksi, niin ei asumista lopeteta, vaan pikkusen sopeutetaan sitä oman asumisen unelmaa sellaiselle tasolle, että siitä ei tule niin kuin painajainen, että uskalletaan hankkia asunto tai uskalletaan vuokrata koti, mutta otetaan pikkusen pienempi, otetaan pikkusen halvempi
Ja kun pahin epävarmuus jollain tavalla poistuu, niin sitten alkaa transaktio tapahtumaan. Ei välttämättä ihan samalla tavalla kuin on totuttu viimeisen 10 vuoden aikana, mutta ei asumisen tarve mihinkään katoa. Kyllä. Joo, kyllähän ihmisten pitää muuttaa ja työt vaihtuu paikkakunnalta toiselle ja tällaista. Ei, se niin kuin, ei kaikki jää just sinne asumaan, missä ne asuu ja asu siinä loppuikäänsä. Että voi tulla lapsia tai lapsia lähteä kotota pois ja se tarve sille asumiselle muuttuu. Mutta ehkä ne sellaiset niin kuin ihan sille oman tulo yläpäässä ostetut asunnot voi olla haastavampia, että on niin otettu niin paljon lainaa kuin on vaan saatu ja niin iso maksuerä kuin vaan pystytään just maksamaan ja sitten kun ne kulut nousee, niin se on varmaan se iso ongelma. Monta kertaa Suomessa on ajateltu sitä, että meillä on liian korkea tai vaarallisen korkea muuttuvakorkoisten asuntoja, asuntoihin liittyvien tulohankkimislainojen määrä ja taloyhtiölainojen määrä. Ja voi ihan hyvin ollakin, että siitä aiheutuu ongelmatiikkaa. USA:ssa on näitä 30 vuoden kiinteäkorkoisia asuntolainoja. Ja siellä suurin piirtein just tuossa jostain podcastista kuuntelin, että 85% niin niillä on asuntolainat 30 vuoden kiinteäkorkoiset 3-5% korkotasolla. Ja tällä hetkellä lainaa saa 7% korkotasolla, niin siellä on sellainen jäykistävä vaikutus, että kukaan ei tällä hetkellä tee liikkeitä ihan vaan sen takia, kun itsellä on lyötynä lukkoon se 3-4% kiinteäkorkoinen pitkä asuntolaina, niin siinä pysytään, jos ei ole pakko lähteä. Joo, se on varmasti korkea kynnys muuttaa siinä vaiheessa, jos kulut nousee, kun olet saanut hyvän diilin aikaisemmin, etkä saa sitä siirrettyä sitä lainaa. Suomessa tosiaan, kun on muuttuva korko se suurin osa, niin sillä ei ole niin sitten ihmisille väliä, että vaihtuuko se asunto siinä välissä, että marginaali kuitenkin pysyy suunnilleen samana sitten, ja Euribor on se, mikä se on. Joo, ja taas mulla sitten, kun mä oon asuntosijoittajana käyttänyt pitkiä kiinteitä korkoja, niin mulla taas ne lainat tuntuu tällä hetkellä vähän niin kuin asseteiltä, kun siellä on ne korkosuojaukset, että katsotaan nyt, mihin nämä meidän Euriborit ja Euroopan keskuspankin säätelemät korot asettuu, mutta ainakaan tällä hetkellä ei mulla ole kovaa hinkua lähteä uudelleen järjestelemään mun lainoja reilusti korkeampiin korkotasoihin. Joo, ei varmasti. Ei varmasti. Sä oot hyvää aikaa ottanut ne kiinteät korot. No sillä pohjalla hyvään aikaan tosiaan ottanut, että nyt ainakin hetkellisesti niistä näyttää tulevan jotain positiivistakin, mutta sitten siinä on tämä jäykistävä vaikutus, että jos tämä jatkuu pitkään, niin siellä lainapääomat lyhenee, mutta tulee pohdittua vähän liikaa sitä, että näitä ei kannata uudelleen järjestellä jo pitkään lyhentyneitä lainoja yhdeksi uudeksi maksimiaikaiseksi lainaksi, jolloin ikään kuin kassavirta taas paranisi, vaan jää vähän niin kuin kököttämään siihen kiinteeseen korkoon, että monia sellaisia asioita, mitä me ei olla oikein totuttu, kun on tällainen iso muutos, että se vaikka korkotaso on edelleen matala, mutta se muutosvauhti, jolla nämä korot on nyt noussut, niin se on ainakin hetkellisesti ollut sellainen, että ei ole ennen totuttu, että katsotaan nyt sitten, miten tästä eteenpäin menee, parempi ettei tee mitään veikkauksia, niin on rauhallisemmin, voi avoimin korvin seurata ja muuttaa omia ajatuksia ja suunnitelmia sen mukaan, mitä markkinoilta tulee tietoa. Joo, se on huono luvata tässä podcastissa, että nyt ne korot alkaa laskemaan, ja sitten kun tulee ulos, niin ne olisikin noussut tai päinvastoin, niin parempi olla avoin mieli ja katsoa, seurata tilannetta, mutta olla tekemättä se isompia ennustuksia. Kyllä varmasti monelta toimijoilta tulee juuri toi sama, mikä tuli teiltäkin, että vähän alhaisemmilla tarjouksilla, eli vähän suurempaa turvamarginaalia sinne mukaan, jotta siellä on sitten tilaa sille, että jos markkinoilla tapahtuukin jotain sellaista, joka heikentää sitä omaa kannattavuutta, niin kun sen on vähän halvemmalla ostanut, niin siellä on sitten juuri tilaa sille, että se edelleenkin se kannattavuus toteutuu, kun ei ole maksanut liikaa. Jep, se on just näin. Mitäs nyt, Petriina, kun katselet sitä toimintaa tähän asti, niin onko tullut tehtyä virheitä? No just tuossa puhuttiin, että ei ole kyllä tullut mitään ihan hirveitä virheitä tehtyä ja kaikki projektit on ollut
ihan voitollisia, että ei ole tappio vielä kertaakaan päässyt tulemaan. Et en kyllä oikeastaan keksi tuohon nyt mitään. Keksiikö Anttoni? No jotain pienempiä virheitä valittu välillä, väärä urakoitsija tai jotain tällaista pikkukömmähyksiä sattuu tekevälle aina paljon, mutta ei mitään isompaa kyllä. Isompaa hasardia ei ole tehty. Monta kertaa tässä aina tulee se sama asia, että olisinpa aloittanut aikaisemmin, niin sillä pitkästi siinä alussa juteltiin sitä, Petriina, sun huonoa oloa siellä edellisessä työpaikassa, palkkatyössä, niin oliko se kuitenkin sun mielestä sellainen, että sä vaadit juuri sen ajan, että sä olit kypsä tekemään sen päätöksen, että jälkiviisastelisitko edes sitä, että olisinpa aikaisemmin, vai vaaditko kuitenkin sen ajan? No kyllä mä luulen, että mä ehkä sen ajan vaadin, että ehkä sitten niin kuin tällä hetkellä on itsellä se mielenrauha, että mä kokeilin sitä ja mä annoin sille mahdollisuuden ja mä niin kuin totesin, että se ei ole mun juttu, että mä niin kuin kuitenkaan ihan hetken mielijohteesta sitä päätöstä sitten tehnyt, että nyt voisit siinä mielessä elää rauhassa, että on kuitenkin kokeillut ja todennut, että ei ole mun juttu, että tämä on paljon parempi. Minkälaisia päämääriä sulla on? Onko hevonen vielä päämäärissä? No kyllä se tuolla mielessä pyörii, että olisihan se joskus kiva se oma hevonen saada. Mutta sitten onhan se niin kuin hieno juttu, että jos on yrittäjä ja saa sen homman pyörimään, niin on se palkitsevaa. Et ehkä siinä mielessä päämääränä just kasvattaa tätä liiketoimintaa entisestään. Tässä ei ole vielä sua esitelty muuta kuin etunimellä, niin mikäs sukunimi sulle sopii? No Janhonenhan se on. Se on sellainen tilanne, että esisopimus on tehty tuossa toukokuussa, eli kihlaus, ja sitten kaupan closing on vasta tammikuussa. Että. Joo, katsotaan vaihtuuko mun nimi sitten Janhosesta Kerkkoseen vai käykö toistepäin. No niin, hieno juttu, onneksi olkoon. Kiitos. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Vakavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. No mitäs sijoitusasunnot.comin sivustolta löytyy paljon asuntosijoittamiseen liittyvää tietoutta ja blogia, niin onko niistä materiaaleista tähän flippaamiseen ollut apua vai mistä sä saat tietoa ja miten sä kehität itseäsi tässä flippaushommassa? No kuuntelen tietysti sun tätä blogia tai podcastia, vaikka se nyt ei sinänsä, tai että ei ihan hirveästi niin kuin asuntoflippaajia on ollut vieraana, mutta kuitenkin, ja suurin oppi mulle tulee varmaan kuitenkin Anttonilta, että Anttonilla on niin paljon tietotaitoa ja osaamista, että hän sitten jakaa sitä myös mulle, ja sitten toki seurailen tuolla Instagramissa ja muualla muita asuntosijoittajia ja asuntoflippaajia, ja sitten ehkä mikä nyt tähän sisustamiseen ja tällaiseen tulee, niin aloitin tuossa opinnot Helsinki Design Schoolissa, että käyn vähän noita sisustussuunnittelijan opintoja ja toivon, että sieltä jotain tarttuu matkaan myös lähinnä noita remontteja ajatellen. Miten se opiskelu käytännössä toteutuu, jos se on Helsingissä? No sitä on siis vaan muutamana päivänä kuussa, että sitten mä menen aina Helsinkiin muutamaksi päiväksi ja siellä sitten käyn koulua ja tuun takaisin. Ja sitten siellä on semmoisia etätehtäviä ja muita, mitä sitten kotona väsäilen. Että aika helppo toteuttaa tällä työn ohella. Ja tutkintoahan siitä ei siis tule, että lähinnä niin kuin omaksi ilokseni siellä olen. Mä oon yrittänyt tähän podcastiin nyt viimeisten kuukausien aikana saada erilaisia tarinoita ja oon flippaajakin pyrkinyt saamaan mukaan ja lyhytaikaista vuokrausta ja kalustettuna vuokrausta. Löytyykö flippaajille oikein sellaisia blogeja tai podcasteja tai kirjoja,
miksi niitä ei ole, miksi meille ostaja pidä asuntosijoittajille Suomessa jo löytyy aika paljon, mutta flippaajille vielä aika vähän. No en tiedä, olisiko se sitten kuitenkin toi asuntoflippaus tietyllä tavalla uudempi juttu, että sitten siitä ei vielä mitään kirjoja ole kirjoitettu tai podcasteja sen enempää tehty. Niin, ehkä tätä asuntoflippaamista tekeekin vähän vähemmän ihmisiä ja hyvin eri tasoilla ja hyvin eri lailla, että osalla on aina se yksi kohde ja osalla voisi olla paljonkin kohteita samaan aikaan. Tai sitten ne flippaajat on niin kiinni niissä projekteissa, että ne ei paljon kirjoitella mitään. Sijoitusasunnot Kamilla on helppo, kun asunnot menee niin nopeasti kaupaksi, niin jää vähän aikaa kirjoitella blogejakin välillä. Mites Antoni, sun puolella, niin mites 2 vuoden aikana, miten sä tänä päivänä, mistä sä haet uusia ideoita ja miten sä kehität itseäsi? No aika paljon se tulee niin kuin keskustelujen ja kontaktien kautta. Ja tässä on onnekkaassa asemassa, niin on saanut kyllä tutustua todella moneen asuntosijoittajaan ja varmaan sunkin vieraista niin puolien kanssa on joskus jossain keskustellut ja sitten on niin kuin paljon itseään fiksumpia vielä tapaa sitten säännöllisesti, niin mä sanoisin, että tulee niin kuin muilta ihmisiltä se oppi ja niiden kanssa keskustelemista enemmän mulla, että ei ehkä niinkään kirjoista tai tulee luettua kirjoja kiinni ja blogeja ja seurattua niin kuin somea ja muuta, mutta parhaat oivallukset ja opit tulee kyllä ehkä sitten niin kuin välittäjien kanssa, muiden asuntosijoittajien ja muiden asuntoflippaajien kanssa keskusteluista ja niiden kanssa sparraamisesta. Ja on silleen hyvät verkostot ollut apuna kyllä siinä oppimisessa koko ajan. Mä oon itse tässä reilun 4 vuoden podcast-isännän kokemuksella, niin alkuvaiheessa tuntui, että oli paljon vaikeampi löytää sellaisia vieraita ja ehkä se kuuluukin tähän vanhempaan sukupolveen osittain, että siellä on enemmän sellaisia, että tieto on valtaa. Tänä päivänä tuntuu siltä, että yhä useampi ei enää sanokaan, että enpäs tuukkaan vieraaksi ja haluan pitää nämä oman menestykseni salaisuuksina, että jos mä niistä kerron, niin joku toinen tulee kilpailemaan, vaan tuntuu, että voimakkaasti on yleistynyt tällainen, että tuun mielelläni vieraaksi ja tuun mielelläni kertomaan ja olispa hienoa, kun joku saisi näistä mun kokemuksista jotain inspiraatiota ja oppeja, niin oletteko te huomannut tällaista? Te olette niin paljon mua nuorempia, että onko sitä enää edes ollut niin kuin teidän verkostoissa olemassakaan, että olisi vähän niin kuin koettu, että tieto on valta? No aika vähän, että aika avoimia ihmiset on niin kuin asioiden suhteen ja keskustelee. Toki sitä mitä paremmin tuntee, niin sitä aina avoimempia ihmiset on. Ja kyllä sen on huomannut, että itse olen ainakin yrittänyt jakaa omaa osaamistani ja tietoa niin kuin ilman rajoja muille. Jos joku vaan kysyy, niin on kyllä vastannut. Jos laittaa sähköpostia joku ja kysyy jotain asiaa, niin kyllä mä siihen vastaan niin rehellisesti ja oikein kuin osaan. Niin. Mutta sitä kautta sitten on kyllä itsekin oppinut paljon. Et sitten kun on avoin muille, niin muut on avoimia sulle ja sitten se oppi jakautuu siinä toiselta toiselle aika vahvasti. Mitäs Petriina, onko sulla ollut helppo verkostoitua? No täytyy sanoa, että toi verkostoituminen ei ole ehkä mun vahvuus, että tietyllä tavalla tuntuu, että itsellä ei ole tällä hetkellä ihan älyttömästi muille annettavaa, että olen vielä niin kuin oppijan roolissa. Petriina on aika vaatimaton, että kuitenkin tässä viimeisen 1,5 vuoden aikaa niin myyty 40 asuntoa flipattu, niin mä tuulen, että siitä voisi joku olla, joka on vähemmän niitä flipannut 1,5 vuoteen. Joo, ja ne on aika hienoja asuntoja, mitä on tuolla Instagramissa postattuna. Kiitos. Olen itse huomannut Instagramin kautta, että todella paljon on sellaisia flippaajia tullut, jotka tekee tosi hienoja asuntoja, siis ainakin mun silmään, ja mä oon aina ajatellut, että mulla on kuitenkin sellainen silmä, että mä pystyn hahmottamaan, mikä asunto näyttää hienolta ja mistä potentiaaliset asiakkaat tykkää, niin tää on ainakin yksi asia, minkä mä oon huomannut, että siellä on tosi hienoja asuntoja, ja aina en tiedä sitten, aina on joskus miettinyt myöskin sitä, että meneekö siellä vähän niin kuin vuokra-asuntojen yliremontointiin, mutta sitten usein sieltä löytyy, että ne on jollain tavalla ajateltu, että ne olisi niin kuin sellaisia flippikohteita, että ne olisi sitten mennyt kuitenkin myyntiin tai menossa myyntiin jonkin ajan kuluttua. Mutta todella moni
asuntosijoittamiseen mukaan tullut, niin tekee tosi hienoja asuntoja ja teidän asunnot vielä erottuu sieltä tosi hienoina. Joo, kiitos. Kiitos. Kyllä me on sitä niin kuin haluttu tehdä toki laatua. Toki sitten kun meilläkin asuntomäärät on aika isoja, niin sitten ihan niin kuin siihen, että hifistellään, että tehdään jotain rimaseiniä koko asuntoon tai muuta vastaavaa, niin kuin, että tehdään sellaista niin kuin pientä nyppäräystä, niin sitä ei voi niin kuin ihan rajattomasti harrastaa kuitenkaan. Et sitten jos olisi aina yksi asunto kerralla, niin sitten voisi varmaan tehdä niin kuin vielä erottuvampia ja vielä parempia, mutta sitten ei vaan resurssit riitä niin kuin kaikkeen. Ja se ei välttämättä se ihan pikku nyppäräys sitten tuota kuitenkaan sitä niin paljon rahaa, kun työ on kaikki ulkoistettu meilläkin, niin se on sitten 50 tunti, kun ne heiluu siellä, ja jos ne jotain ihan pikku nypräystä tekee ne remppamiehet, niin tulee äkkiä monta tonnia aina lisää kaikesta niin kuin pienistäkin asioista. Ja sitten meillä on ehkä kuitenkin tarkoituksena, koska halutaan, että ne asunnot menisivät mahdollisimman nopeasti kaupaksi, niin sitten yrittää niin kuin tehdä siellä sellaisia ratkaisuja, mitkä sopii monelle, että ei ole mitään ihan super värikästä tai räikeätä siellä, vaan että ne asunnot on aika sellaisia neutraaleja, että ne sitten sopii justiin moneen makuun ja me uskotaan, että se niin kuin edesauttaa sitä, että se asunto sitten menee nopeammin kaupaksi, kun on enemmän niitä halukkaita ostajia. Sellainen hauska asia tuli tuosta mieleen fakta, että meidän niin kuin oman käyttöön ostajista niin lähes kaikki on naisia ja niin kuin sellainen ideaalikohderyhmä on ensiasuntoa ostavat naispuoliset. Naisoletetus, miten se nyt pitää sanoakaan nykypäivän, niin henkilöt. Että sen kyllä huomaa, että kun Petriinan kädenjälki näkyy siinä remontoinnissa niin vahvasti, niin sitten se myös miellyttää muita naisia. Ja ehkä miehet ei ole sitten ihan niin tarkkoja, tai ne ei ole valmiita maksaa sitä 5 000 enempää siitä, että se on niin kuin hienosti remontoitu, vaan niille riittää se perusremontoitu tai peruskuntoinen asunto paremmin. Mutta se on ollut hauska huomata, että pääosin ne on naisia, tai jos ne on pariskuntia, niin siinä kyllä nainen on se, joka päättää sen. Niin ja yksi pariskunta on sitten ollut tämmöinen miespariskunta, mutta pääosin tosiaan naisille mennyt. Että ei ilmeisesti kelpaa miestä makuun mun suunnittelevat asunnot. Tämä oli hyvä pointti. Mä en ole tätä itse viime vuosina tai hyvin pitkään aikaan enää pohtinut, mutta tosiaan kyllä se varmaan näin on, että vaikka kuinka haluttaisiin, että oltaisiin tasapuolisia, niin taitaa sitten kuitenkin olla, että miehenä minäkin, joka tykkää, että asunto on kaunis, niin aika harvojen äijien kanssa on sitten kuitenkin vuosikymmenten varrella puhuttu asunnoista ja niiden sisustusratkaisuista ja mitkä väripaletit sinne sopii ja minkälainen parketti olisi trendikäs ja miten tehtäisiin niitä keittiöitä, että todella harva on niistä kiinnostunut, että miltä ne asunnot näyttää, että nyt mulla on sitten sellainen sijoittaja kumppani tai sellainen porukka, joissa ollaan kiinnostuneita ja ollaan tietyllä tavalla yhteisistä asioista samaa mieltä, niin on tosi mukavaa tehdä asioita yhdessä. Mutta kyllä se varmaan näin on edelleenkin, että vaikka kuinka kerrottaisiin, että pitäisi olla tasa-arvoisia, niin ehkä ne naiset sitten kuitenkin hakee kauniimpaa, keskimäärin kaunista kotia ja arvostaa sitä, että joku on tehnyt sen vaivan, että tehnyt suunnitelmat ja remontit ja purkanut väliseinät ja toteuttanut, että se varmaan on yleinen totuus tänä päivänä entistä enemmän, että todella moni arvostaa sitä, että voi muuttaa valmiiksi remontoituun kotiin. Joo, sen on kyllä huomannut tässä, että niin kuin vaikka kun mekin sitten itse vuokrataan ja myydään pääosin noita asuntoja, niin monelta on tullut sellaista kommenttia, että he ei halua edes maalata niin kuin seiniä. Että he haluavat niinku ihan täysin valmiin asunnon, että mihin he voi vaan kantaa tavarat sisään ja asettua asumaan. Että ei niinku sellaisia pieniäkään juttuja, niinku vaikka seinänmaalausta, niin välttämättä haluta enää tehdä. Joo, että kun me pyöritään keskenämme kaikki samoissa asuntosijoittajien niin kuva viihteessä tuolla somessa, niin me luullaan vähän helposti, että no kaikki haluaa ostaa pompikuntaisia asuntoja ja remontoida niistä hienoja koteja, mutta kyllä me ollaan varmaan sitten kuitenkin siinä isossa massassa juuri niitä, jotka tuottaa sellaisia tuotteita, joita valtaosa ei millään tavalla halua tehdä, että haluaa muuttaa valmiiseen remontoituun
tälle vuosituhannelle tai tälle vuosikymmenelle tuotuihin asuntoihin, eikä tehdä remontteja yhtään itse. Varmaan sieltä se tulee, ne meidän tekemisen ja onnistumisen ja menestymisen mahdollisuudet, että on sellaisia asiakkaita, jotka arvostaa, haluaa kauniita vuokrakoteja ja haluaa kauniita omistusasuntoja, jotka on kohtuuhintaisia, jotka usein edellyttää sitä, että ne sijaitsee sellaisissa kerrostaloissa, jotka ei ole uudiskohteita. Joo, kyllä se varmasti on just näin, että onhan, ja toki jos ei ole ikinä remontoinut asuntoa, remontoi sen, niin todennäköisesti siihen menee enemmän rahaa kuin siihen, että me teetetään se remontti ja remontoidaan se. Että kyllä nuo urakoitsijat välillä osaa yrittää vetää höplästä ihmisiä, ja jos et tiedä, mistä saat halvan keittiön, niin me ottaa, tai niin kuin hyvä hintalautsuhteen keittiön, niin me ottaa sen boostelilla ja otat sen listahinnalla ja muuta, niin voi tulla äkkiä tosi kalliiksi tuo remontoiminen. Että. Ja sitten ehkä se vaikuttaa tietysti, että siihen remonttiin on kuitenkin vaikeampi saada rahoitusta, jos ei sitä rahaa omalla tilille ole sen verran, että pystyisi sen isommankin remontin tekemään, niin se on varmaan myös yksi syy, mikä sitten vaikuttaa siihen, että halutaan ostaa sitten ihan täysin niin kuin valmiita asuntoja, että sitten siihen saa helpommin sen rahoituksenkin. Yksi kaveri tuossa muuta osti mun kautta yhden remontoitavan asunnon ja remontoi sen, niin en tiedä nyt jos jälkeenkäteen kysy, kun se sen remontin siellä työsti, että olisiko ostanut mieluummin valmiin vai remonttikuntoisen, niin olisi se varmaan valmiin ehkä ostanut, jos se nyt saisi päättää. Että on siinä aloittelevalle ihmiselle aika iso homma tuossa remontoinnissa, että ei se helppoa. Ihan totta. Että jos seuraa pelkkää Instagramia ja katsoo, että ennen ja jälkeen kuvaa, niin aika paljon siinä on välivaiheita oikeasti, että se ei ole pelkkä se kuvien ottaminen siinä. Mites kun te tuutte työpäivän jälkeen illalla tapaatte toisenne, niin puhutteko te asunnoista ja remonteista ja sisustuksesta? Kyllä me varmaan niistäkin puhutaan, mutta puhutaan myös monesta muustakin asiasta, että ei elämä kuitenkaan meilläkään pyöri ihan täysin niiden ympärillä, mutta kyllä niistä tulee paljon myös juteltavaa aina päivän päätteeksi. Joo, kyllähän se aika lähellä tai iso osa meidän elämää kuitenkin paljon siitä. Paljon toki muutakin harrastetaan ja tehdään, mutta kyllä me niistä aika paljon sitten keskustellaan. Ja eikä sinänsä mukavahan niistä on keskustella, kun molemmat tykkää ja ihan innostuukin niistä asioista yleensä. Mitä muita harrastuksia tai ajanvietteitä teillä on? No, meikäläisen aika menee aika paljon tuolla padel- ja golfkentillä vähän vuoden ajasta riippuen. Kuntosalilla vähän yrittänyt tuossa kerran viikossa, pari kertaa viikossa käydä nyt. Ja ne nyt niin kuin isoimpina harrasteina meikäläisillä. Joo, mulla taas aika kuluu aika paljon tuolla tallilla, että käyn ratsastamassa ja sitten crossfitti on sitten toinen harrastus ja sitten ihan tämmöinen perusulkoilu ja muu, niin siihen se aika tehokkaasti menee. No mitäs nyt sitten, kun illalla Antoni kyseli, että joko sä oot irtisanoutunut, niin mitäs teillä nyt tänä päivänä? Kyselettekö te, että joko sä oot ajatellut ratsastusopintoja tai joko sä oot ajatellut golfin alkeita? Ei ole, että kyllä se on taas kääntynyt siihen, että mä muistuttelen Antonia erinäisistä asioista. Mutta golfin alkeita oot kyllä aloittanut, että okay. Se on vaan vähän jäänyt, mutta kyllä Antoni kovasti yrittää siihen painostaa. Mistäs näiden asuntojen kuvia löytyy? Joo, Instagram-tili on semmoinen kuin remppaprojekteja, että sinne me sitten päivitellään ennen ja jälkeen kuvia remonteista ja vähän jotain muutakin, että sieltä voipi seurata, jos kiinnostaa. Mikä se teidän yrityksen nimi oli? Se on semmoinen kuin AP Kodit Oy. Eli AP-kodit. Kyllä. .fi. No joo, itse asiassa nettisivutkin meillä nykyään on. Mitä kautta te löydätte näitä kohteita? No varmaan isoimpaa roolia siinä näyttelee tuo etuovi. Ja sitten toki Antonilla varsinkin on niin iso toi
välittäjäverkosto, että on paljon niin kuin kiinteistön välittäjäkavereita ja tuttuja tullut tässä vuosien saatossa, niin sitten sitäkin kautta tulee sellaisia hyviä diilejä esille. Joo, pääosin ne tuolta etuoven kautta löytyy, että sitten tuttuja välittäjiä toki on, ja sitten on muita verkostoja, niin kuin yksityisiä myyjiä tai yrityksiä, mistä saattaa sitten välillä löytyä jotain fiksua ostettavaa tai vaikka useampi asunto kerralla. Kyllä tuo niin kuin julkinen markkinapääosi on se, mistä niitä asuntoja ostetaan. Että. Tosi mukavaa, kun tulitte kertomaan tätä tarinaa. Saatiin taas yksi flippausta harjoittava, osaava jakso aikaiseksi. Päästään laajentamaan tätä mun vierasrepertuaaria. Joo, mukavaa oli tulla vieraaksi. Kiitos, moro. Kiitos. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.